sen 20 vuoden aikana, ja se oli oikeastaan se syy, joka mut sit ajoi pois sieltä, niin oli se, että maailma ja politiikka muuttui niin, että en tiedä edes uskaltaako tätä sanoa ääneen, että lopulta merkityksellistä ei ollut enää se, mikä oikeasti saadaan aikaan, vaan minkälainen otsikko saadaan aikaan. Onpa innostavaa päästä sun kanssa keskustelemaan. Titteleitä löytyy vaikka mihin lähtöön, että sosiaali- ja terveysministeri ja Helsingin kaupungin kaupunginjohtaja ja terveystalon liiketoimintajohtaja on ollut ja Validian toimitusjohtaja ja Kevan hallituksen puheenjohtaja ja Lääkärikeskus Aavan hallituksen puheenjohtaja ja Pikkujätin puheenjohtaja ja monta muutakin titteliä, millä sua voisi kuvata. Tervetuloa Laura Ämmälä. Kiitos. Jos pitäisi ottaa kaikki tittelit pois ja sun pitäisi esitellä itsesi jollekin, joka ei tunne sua ilman mitään titteleitä, niin miten sä esittelit itsesi? Riippuu tietysti, että mistä kontekstissa se ihminen on, mutta jos se olisi niin kuin työkonteksti, niin kyllä mä aina ensimmäiseksi sanon, että mä oon lääkäri. Joo. Mä oon lääkäri peruskoulutukseltani ja mä oon tehnyt sosiaali- ja terveyspalveluiden johtamista viimeiset vuodet tai jopa vuosikymmenet, jos näin voi sanoa. Mutta se mun lääkäri-identiteetti on kyllä tosi vahva ja se kyllä kulkee mun mukana tosi voimakkaasti. Et kyllä mä esittelisin itteni niin, että mä oon lääkäri ja johtaja. En tee kliinistä lääkärin työtä, mutta johdan sosiaali- ja terveyspalveluita ja meidän toimialan ihmisiä. Teen erilaisia hommia leipätyökseni, johdan yritystä ja sitten teen niin sanotulla vapaa-ajallani hallitustyötä ja on muutenkin haluun olla mukana keskustelemassa siitä, että mikä on suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan tulevaisuus ja mihin suuntaan me ollaan menossa ja minkälaisia palveluita täällä tarvitaan. Mutta kyllä mä sitten oon myös kolmilapseisen uusperheen äiti. Meillä eletään aika reiluja teini-elämän ruuhkavuosia. Meillä on 15, 16 ja 17-vuotiaat lapset. Jep. Ja moni voi varmaan samaistua siihen ehkä sellaiseen tuskaan, mutta samalla myöskin iloa ja riemua, joka siihen liittyy. On ihan sairaan makeeta, että enää ei olla niin kuin enää ihan niin kuin siinä hands-on-vaiheessa, jossa niistä lapsista tarvitsisi koko ajan pitää kiinni. Joo. Huolet on muuttunut aika paljon isommiksi kuin silloin, kun ne oli pieniä, mutta nyt on myös ihan mahtavaa nähdä, kun ne kasvaa ja kehittyy ja niiden siivet kantaa. Ja joo, mä asun Itä-Helsingissä ja oon asunut ja elänyt tässä kaupungissa aika pitkään. Ehkä tuossa aikaisemmin mainitsit, että olen ollut myös johtamassa tätä kaupunkia omalta osaltani, niin tämä on mulle tärkeä paikka. Mun puoliso työskentelee julkisella sektorilla ja on Lahden kaupunginjohtaja. Et Lahti on myös mulle tänä päivänä tärkeä paikka ja senkin kehittämiseen halutaan tietysti osallistua ja hän sitä tietysti työksensä tekee. Ja sitten meillä on sellainen aikuisen kokoinen ja näköinen ja ikäinen kultainen noutaja, jonka kanssa me sitten vietetään aikaa. Ja sitten mä harrastan urheilua, en penkkiurheilua, siinä mä en ole kovin hyvä. En ollenkaan hyvä, mä en tiedä kuka voitti milloinkin missäkin tai kuka pelaa milleenkin, mutta mä tykkään itse liikkua paljon ja harrastan triathlonia ja siihen liittyviä lajeja ja mielelläni urheilen ja liikun paljon muutenkin, mutta pallopelejä mä en kyllä osaa. Okay. Eli ei tennistä, padeli jos on pakko, golfi no go, kaikki tällaiset jutut. Joo. Että se tuli niin vahvasti että mä oon ensisijaisesti lääkäri, tai jotenkin se tulee niin kuin vahvana siellä osana identiteettiä, niin miten sä ymmärrät sitä, että mistä se kumpuaa? Tuleeko se siitä, että on lääkäriperheestä vai jostain muustakin sen ohella? Se on hyvä kysymys. Mä oon lääkäriperheestä, mun molemmat vanhemmat on lääkäreitä ja mä silloin teini-ikäisenä kipuilin tosi paljon, niin kuin moni muukin varmaan teini-ikäisenä kipuilu, että mikä musta tulee isona ja ensin tietysti ajattelin, että musta tulee lääkäri ja sitten ajattelin, että kenestäkään ei voi tulla sama kuin omista vanhemmista, että miksi mä tollaiseen hommaan ryhtyisin. Ja sitten itse asiassa mä olin aika vanha, mä olin jo 23-vuotias, kun mä sitten menin lääkikseen. Et se on ollut mulle vähän semmoinen niin kuin identiteettipolku, ei mikään itsestäänselvyys eikä mikään helppo asia tosiaankaan. Ja
vaikka teinit luulee, että elämä on ollut täynnä helppoja asioita, niin ei tosiaankaan ole, ja lääkikseen pääseminenkään ei ollut helppoa aikanaan. Sieltä sitten kyllä valmistuttiin, kun sinne sitten päästiin. Mä koen, että se on mulle ihan älyttömän tärkeä niin kuin oppimatka ja asia ollut. Se on mulle ollut oppimatka ihmisiin, totta kai myös oppimatka itseen, mutta ennen kaikkea ymmärrys siitä, miten ihminen toimii. Ja mulle kesti aika kauan. Ehkä mä vieläkään ole ihan selvillä vesillä sen kanssa, että voiko olla oikea lääkäri, jos se ei hoida niitä potilaita. Joo. Ja kyllä mä sen kanssa paljon kipuilen. Tämän kanssa ymmärtääkseni kipuilee moni. Tämän kanssa kipuilee tosi moni, että ollaanko me hallintotyössä olevat ihmiset, niin ollaanko me jotenkin B-luokan lääkäreitä, ollaanko me huonompia kuin muut ja miten se olisikaan se ihmisten parantaminen, pitäisikö sinne kuitenkin niin kuin vielä palata. Sellaisia ajatuksia mulla ei oikeastaan enää ole. Vielä muutama vuosi sitten oli tosi aktiivisesti, että mä mietin sitä tosi paljon. Mutta mä väitän, että koska ihmisten johtaminen on mun unelma-ammatti ja mä voin sanoa, että joka päivä mä oon kiitollinen siitä työstä, mitä mä saan tehdä, mutta mä väitän, että mä en olisi tässä, jos mä en olisi lääkäri. Okay. Mä en kykenisi johtamaan ihmisiä sillä tavalla, kun mä tänä päivänä kykenen. En mä tiedä, onko mä siinä hyvä vai huono, mutta mä kykenen mun mielestä näkemään niin kuin ihmiset siinä niin kuin johtamiskentässä, ja mä ajattelen, että se lääkäriys ja ihmisyyden ymmärtäminen ja sen, miten ihminen toimii, niin sen ymmärtäminen on auttanut mua tosi paljon siinä mun uralla. Mä ajattelen, että sillä on tosi iso merkitys mun urapolulle ja sille ihmiselle ja identiteetille, kuka mä oon. Okei. Vois kuvitella. Sä oot vissiin kauppatieteilijä. Mä meinasin sanoa, että mä väitän, että lääkärikoulu voi joskus antaa paremmat edellytykset johtaa ihmisiä kuin kauppakorkeakoulu, mutta sitten mä muistin, että sä oot kauppatieteilijä, niin sitten mä olin hiljaa. Kyllä, mä voin ton ihan helposti uskoa ja ymmärtää. Niin, mä ajattelen, että se niin kuin oikeasti laajentaa maailmankuvaa. Se, että on nähnyt ihmisiä, kun ne kuolee, on nähnyt ihmisiä, kun ne syntyy, on nähnyt ihmisiä, joiden elämässä kaikki asiat ei ole mennyt hyvin. On nähnyt niitä päivystyspoliklinikoita ja teho-osastoja ja on nähnyt niitä juoppoputkia ja on nähnyt niin kuin monenlaisia ihmisiä ja kohdannut monenlaisia ihmisiä tosi vaikeissa tilanteissa. Niin se on mulle ainakin sellainen massiivisen arvokas asia. Ja voi olla, että kauppakorkeakoulussa ihan kaikkea sitä ei ole nähnyt. No ei ole. Ja varsinkin, mä mietin vielä että miten sä oot hakeutunut silloin lääkäriksi. Miksi nimenomaan vielä sitten, että anestesiologia ja tehohoito, joka on sieltä vaativimmasta päästä ainakin monella mittarilla. Niin. No se on kyllä tosi hyvä kysymys. Mähän tein anestesia- ja tehohoitoa monta vuotta kliinisesti työkseni. Koskaan en ole valmistunut valmiiksi erikoislääkäriksi sillä saralla, enkä varmaan tule valmistumaankaan, koska kaikkia palveluita en sitten tehnyt, kun lähdin Helsingin kaupungille töihin apulaiskaupunginjohtajaksi, mutta mä uskon erikoisalavalinnassa semmoiseen ajopuuteoriaan, että sä ajaudut jonnekin ja siellä on kivoja ihmisiä ja hyviä työmahdollisuuksia ja sit sä jäät sinne. Mutta ehkä mä ajattelen, että mä oon aika semmoinen nopean toiminnan ihminen ja myös nykyisessä työssäni, että en ole kauhean niin kuin hidas pohdiskelija ja on ihminen, joka tarttuu aika nopeasti toimeen, en säikähdä nopeita tilanteita, pystyn toimimaan kriisitilanteissa ja anestesia- ja tehohoito on aika pitkälle sitä. Mutta sitten täytyy myös sanoa ihan rehellisesti, että se oli mulle myös tosi pragmaattinen valinta. Eli silloin kun mä olin siinä vaiheessa omaa lääkäriuraani, että piti alkaa tekemään valintoja, että missä sitten haluaa olla töissä ja ehkä, että mitä erikoistumista kohden sitten lähtee kulkemaan ja muuta, niin mä olin siinä vaiheessa sitten jo kuntapolitiikassa mukana. Ja aika vastuullisissa rooleissa, mä olin suurimman valtuustoryhmän puheenjohtaja Helsingissä, kaupunginhallituksessa ja muuta, niin mun oli tehtävä sellaisia valintoja, jotka mahdollistaa sen, että mä pystyin sitä politiikkaa niin kuin tekemään. Ja anestesia- ja tehohoito oli siinä mielessä kätevää, että ainakin osan päivästä joku potilas nukkui. Niin siinä heti sitten hoitaa. Mulla oli paljon kollegoita, jotka teki tutkimustyötä. Oli sellaisia, jotka sitten opiskeli, teki jotakin muuta siinä samassa, syvensi omaa osaamistaan niin kuin siltä erikoisalalta, just väitöskirja
puolta esimerkiksi, niin mä tein aika paljon sitä politiikkaa. Mutta se oli toki myös sit se hetki, missä mä ymmärsin, että ehkä musta ei koskaan tule mega hyvää kliinistä lääkäriä, koska se mun veri sit kuitenkin veti sinne niin kuin muulle puolelle. Mutta se oli myös vähän sellainen pragmaattinen valinta. Mikä veti politiikkaan? Sä lähdit aika nuorena. Joo, tosi nuorena. Se oli mulle tosi luontaista. Mä en ole poliittisesta kodista. Okay. Mun poliittinen historia menee niin, että mä lähdin lukiolaisten liiton toimintaan silloin lukioikäisenä mukaan. Ja sen jälkeen siitä sitten kokoomusnuoriin ja sitten ihan oikeaan kuntapolitiikkaan, kun olin 18. Ensimmäinen luottamustehtävä tuli mulle muistaakseni silloin, kun mä olin täyttänyt 18 ja se oli opetuslautakunnan varajäsen. Ja siellä sitten ihan oikeassa lautakuntatyössä opin politiikkaa ja sitten seuraavissa kuntavaaleissa lähdin ehdolle ja siitä se sitten se niin kuin ikään kuin politiikka-ura lähti. Mutta mulle se oli tosi semmoinen jotenkin niin kuin luontainen asia, että yhteiskuntaa vaikutetaan ja osallistutaan ja siitä se vaan niin kuin ruokkii itseänsä. Ja sitten tosiaan, niin kuin mä sanoin tuossa alussa, niin mä menin lääkikseen aika myöhään. Eli mähän olin ollut siinä vaiheessa sit jo siellä kuntapolitiikassa ja se oli osa niin kuin mun elämää. Että kyllä ne valinnat sitä kautta vähän niin kuin, että silloin kun mä muistan, kun mä menin lääkikseen ja luulin olevani hirveän vanha, olin siis 23 ja luulin, että tässä vähän niin kuin ollaan jo jossain. Niin, just niin, ikä loppu. Niin silloin mä muistan ajatelleen niin kuin tosi jotenkin selvästi, että nyt kun mä menin ja pääsin tänne lääkikseen, niin nyt mun pitää sitten tämä politiikka lopettaa ja kaikki tällaiset asiat lopettaa, että nyt mä vaan sitten keskityn tähän. Okay. No ehkä mä vähän aikaa siinä sitten himmasin, mutta kyllä se sitten aika nopeasti sieltä sitten niin kuin tuli takaisin. Ja sitten tosiaan sitten vuonna 2011 niin oli sitten ihan oikein ensimmäisen ison valinnan hetki. Silloinen Helsingin apulaiskaupunginjohtaja Paula Kokkonen jäi eläkkeelle. Silloin Helsingissä ei vielä ollut pormestarimallia, vaan oli siis tämmöinen virka-apulaiskaupunginjohtaja. Ja Paula Kokkonen jäi sitten eläkkeelle ja mua lähestyttiin ja kysyttiin, että olisinko kiinnostunut ryhtyä sitten sosiaali- ja terveystoimesta vastaavaksi apulaiskaupunginjohtajaksi. Ja se oli se hetki, jossa mä sitten jätin sen kliinisen työn. Ja siitä on nyt 14 vuotta. 15, tulee 15 vuotta ensi kesänä. Ja se oli samaan aikaan ihan mieletöntä. Se oli aivan mielettömän innostavaa, aivan käsittämättömän hienoa. Mä olin todella onnellinen ja otettu ja se työ oli todella mielenkiintoista ja tehtiin valtavasti asioita. Tehtiin muun muassa yksi historian suurimpia julkisen sektorin hallintouudistuksia, yhdistettiin sosiaali- ja terveystoimi Helsingissä ja kaikkea semmoista. Mutta samaan aikaan mulla oli se lääkärin sydän, joka vähän niin kuin huusi, että tämä on nyt se hetki, jossa mä jätän sitten sen kliinisen työn. Ja mä tosi pitkään roikutin mukana sellaista ajatusta, että mä kuitenkin sit sivussa tekisin vähän jotain. Mutta sen päivän jälkeen niin mä oon tehnyt 3 päivystystä. Sen päivän jälkeen, kun mä lähdin. Vaikka mä sitten menin terveystaloon sen Helsingin jälkeen, niin mä menin sitten terveystaloon johtamaan julkisen sektorin liiketoimintaa vuonna 2016, niin siellä tietysti olisi sit voinut hyvin pitää vastaanottoa ja muuta, mutta ei se sitten enää mahtunut siihen palettiin. 3 päivystystä mä kävin tekemässä ja sitten mä siinä keskellä yötä muistan joskus 4 aikaa todenneeni, että olihan tässä omat puolensa, mutta oli tässä myös ne omat huonot puolensa. No niinpä. Jos vähän mennään taaksepäin jotenkin, että mikä on ollut sellainen hetki, että sä oot tunnistanut, että nyt mä oon johtaja? No onpa ihan älyttömän hyvä kysymys. Sehän on identiteettikysymys, eikö vaan? Se on tosi vahvasti identiteettikysymys. Ja kun sä sanoit tuossa alussa, että esittelee itsesi niin, että jos nämä ihmiset ei tietäisi mitään tai ei olisi mitään, niin silti se edelleen tulee multa se aika vahvasti, että mä oon niin kuin lääkäri. Mm-hmm. Jos multa ihmiset kysyy, että mikä sun ammatti on, niin sitten mä vastaan, että mä oon lääkäri. Vaikka se ei sille ehkä ole totta. Mun koulutus on lääkäri, mutta kyllä mun ammatti on toimitusjohtaja. Mm-hmm. Mä en tiedä, mikä se hetki oli. Mä luulen, että se ei ole mikään yksittäinen hetki. Mä uskon, että itse asiassa se on semmoinen identiteetin liukuma. Totta. Että silloin aluksi mä varmaan ajattelin olevani lääkäri ja johtaja, ja nyt mä varmasti ajattelen olevani johtaja ja lääkäri. Että se on niin kuin liukuma, mutta mä uskon, että nämä on molemmat osa sitä identiteettiä. Joo, hyvä pointti. Että ei välttämättä ole semmoinen, tai että identiteetti ei noin vaan muutu. Ei. Ja se sielu on tavallaan se ja pysyy. Mutta tosi usein kysytään ja on paljon kysytty, onneksi ihanaa, että on kysytty. Olen tosi iloinen ja onnellinen siitä. On kysytty myös eri toimialan töihin. Okay. Nythän mä oon käytännössä johtanut vaan sosiaali- ja terveydenhuoltoa. Toki aika laajasti vähän erilaisia tehtäviä ja muuta. Ja mä en ole
koskaan sanonut ei työlle siksi, että se ei olisi sosiaali- ja terveydenhuoltoa. Et tavallaan mä ajattelen, että ei lääkäriys sido mua johtamaan vaan sosiaali- ja terveydenhuollon organisaatioita. Että en mä ajattele, että mä voisin johtaa vaan sitä perinteistä sotea, vaan myös niin kuin muita toimialoja. Että kyllä mä sillä tavalla tänä päivänä koen olevani yleisjohtaja. Totta kai mä oon opiskellut EMBAn ja johtamista muutenkin, että sinänsä näin. Ja koen myös niin kuin kiinnostavaksi ajatukseksi sitä, että joskus voisi tehdä jotain muuta toimialaa. Mutta vielä ei ole tullut mitään riittävän mielenkiintoista vastaan. Onko toi ollut myös semmoinen, että se on pikkuhiljaa niin kuin liukunut? On, erittäin vahvasti. Ja. Varmaan silloin, jos 10 vuotta sitten olisit kysynyt, niin mä olisin ollut silleen, että vain tämä on sydämen kutsumus. Mutta mä ajattelen nyt tosi paljon laajemmin siitä asiasta. Että nyt mä ajattelen, että on varmasti paljon tosi kiinnostavia johtamisen keissejä, joita voisi myös muilla toimialoilla tehdä. Joo. Jotenkin mietin, että se polku niin kuin politiikan sisällä on varmaan niin kuin herättänyt jotain ajatuksia vallan suhteen. Minkälainen suhde se oli siellä alkumetreillä? Politiikkahan muuttui. Mä olin noin 20 vuotta mukana politiikassa. Ja sen 20 vuoden aikana politiikka muuttui tosi paljon. Nyt mä oon ollut pois politiikasta ihan kohta 10 vuotta. Eli tietysti nyt myös tämän 10 vuoden aikana politiikka on muuttunut tosi paljon, mutta mä en ole toki enää ollut osa sitä. Mä oon vaan katsellut sitä vähän niin kuin ulkopuolelta. Niin silloin mä muistan, ja tietysti mä myös kasvoin aika paljon, että 20 vuodessa ihminen kasvaa ja kehittyy ja muuttuu. Ja totta kai myös ne positiot, missä niin kuin itse on, niin ne myös muuttuu siinä aikana. Mutta jos mä ajattelen itseäni silloin niin kuin nuorena politiikkaan menijänä, niin mä ajattelen, että mä olin aika idealistinen, onneksi. Eikö se ole ihanaa, että nuoret on sitä? Pitää niin, olla. Kyllä, ja pitää olla. Ja mä uskoin siihen hirveän vahvasti siihen niin kuin politiikan kykyyn muuttaa maailmaa. Mä edelleen uskon. Ja mä edelleen uskon vahvasti demokratiaan, en usko, että on parempaakaan. Mutta sen 20 vuoden aikana, ja se oli oikeastaan se syy, joka mut sit ajoi pois sieltä, niin oli se, että maailma ja politiikka muuttui niin, että en tiedä edes uskaltaako tätä sanoa ääneen, että lopulta merkityksellistä ei ollut enää se, mikä oikeasti saadaan aikaan, vaan minkälainen otsikko saadaan aikaan. Mä en halua sanoa, että se on noin. Mä en usko siihen ja mä en halua sanoa, että se on noin, mutta sillä miltä asiat näyttää, niin sille tuli koko ajan massiivisesti isompi rooli. Ja kun siinä samaan aikaan, sen 20 vuoden aikana koettiin massiivinen median murros, sosiaalisen median tulo, kaikki tämä niin kuin viestinnän muuttuminen, niin sehän muutti sitä tahtia ja nopeutta, millä asiat niin kuin tapahtui. Mä muistan silloin, kun mä olin nuori valtuutettu, niin silloin oli niin, että Helsingissä valtuuston kokoukset oli keskiviikkoiltaisin, ne on edelleen silloin. Ja siellä valtuuston kokousta seurasi Helsingin Sanomien valtuustotoimittaja, joka teki juttua seuraavan päivän lehteen. Ja sitten seuraavana päivänä siinä lehdessä oli analyysi siitä, mitä valtuustossa oli päätetty. Ja terveisiä vaan Jarmo Huhtaselle, joka ainakin oli silloin Hesarin valtuustotoimittajana jonkin aikaa. Ja toki siellä on ollut monia muitakin Hesarin hyviä toimittajia. Mutta pikkuhiljaa se tahti niin kuin kiihtyi. Ja sitten lopuksi se oli sellaista, että kun joku sanoi siinä puhujapöntössä jotain, niin se oli samalla sekunnilla Hesarin netissä otsikkotasolla. Ei se ole mikään analyysi. Se on niinku yksittäisten sanojen nostamista eri paikkaan. Ja silloin siinä ei enää tavallaan, ei siinä ikään kuin politiikka palkinnut ihmistä, joka sai aikaan vaikka tuntikehyksen muutoksen Helsingin kouluissa. Tai mikä se ikinä onkaan, eikö vaan positiivisen diskriminaation mallin. Whatever that is.
se aikajänne muuttui niin täysin, että jos tällaiset tuntikehysmuutokset, jotka sitten konkreettisesti vaikuttaa siihen, että paljonko vaikka oppilaita on yhdellä oppitunnilla, niin niiden toteuttamisaikajänne puhuttiin kuukausista tai vuosista, ja sen yhden Instagram- tai Twitter-otsikon syntymiseen meni 30 sekuntia. Mikä saa pohtimaan, kun sä sanoit aluksi, että mä en tiedä, uskaltaako tätä sanoa ääneen? Mistä se tulee? Mä en halua halventaa politiikkaa. Mä en halua sanoa politiikasta mitään negatiivista. Mä en halua, että kukaan ajattelee, että mä ajattelisin tätä klisettä, että politiikka on rikki tai että niin kuin, politiikka on hirveää ja siksi lähdin sieltä. Ei, mä en ajattele niin. Mä itse asiassa ajattelen, että politiikka ei ole rikki yhtään sen enempää kuin me ihmisetkään ollaan. Sehän vaan ilmentää sitä, missä maailmassa me eletään. Mutta siitä tuli mulle ympäristö, jossa mä ajattelin, että mä en oikeasti saa oikeita asioita aikaiseksi. Ja jos mä ajattelen niin kuin johtajan työtä, niin kyllä mä johtajan työssä koen sen suurimman onnistumiseni silloin, kun mä näen konkreettisesti, että minkälaisia asioita on saanut muutettua tai saanut niin kuin aikaiseksi. Ja ne on kyllä paljon muutakin kuin Twitter-otsikoita. Joo. Jotenkin tuohon liittyy, mä mietin, että lähes kaikki ministerit tai julkisuudessa niin kuin isoa johtamistehtävää tekevät on kohdannut tämmöistä julkista kritiikkiä. Kyllä. Niin säkin olet saanut siitä osas. Niin miltä tuntuu niin kuin ihmisenä ja johtajana se, kun sun omaa arvopohjaa ja integriteettiä kyseenalaistetaan julkisesti? Hirveältä. Ihan kauhealta. Niin. Ja nyt sitä tapahtuu niin kuin yhä nopeammalta tahdilla. Joo, sehän tuntuu ihan hirveältä. Siis totta kai. Sehän on asia, jossa sä oot tavallaan hirveän voimaton, eikö vaan? Mä en ole koskaan tätä sanonut missään julkisuudessa, mutta mä vähän aikaa sitten, tässä ihan pari päivää sitten käsittelin töissä oman organisaationi kanssa tämmöistä niin kuin asioihin liittyvän niin kuin ajatusjohtajuuden ottamista. Tai että kun me puhutaan meillä töissä tosi paljon sosiaali- ja terveydenhuollon digitalisaatiosta ja siihen liittyvistä isoista asioista, jotka muuttaa maailmaa. Ja sitten me töissä puhuttiin siitä, että miten sitä ajatusjohtajuutta otetaan, minkä tyyppisiä asioita se vaatii meiltä yrityksenä ja myös henkilöinä, eikö vaan? Että se ei ole pelkästään niin kuin yritys, vaan se on oikeasti myös henkilöinä. Ja sitten mä puhuin siitä, että sit pitää ymmärtää se, että tulee se päivä, kun joku meistä sanoo jotain, joka tulkitaan väärin, tai sanoo jotain, jonka sanoo ajattelematta, eikö vaan asiaa. Ja mä en ole sanonut tätä koskaan julkisuudessa, mutta ehkä mä voisin tässä sanoa, että mun suurin tällainen moka hän oli se, kun olikohan Antti Rinne, en edes muista, että oliko Antti Rinne, ei ole mitään väliä, oliko Antti Rinne, terveisiä Antille, jos oli Antti, voi olla, että oli joku muukin, niin sanoi julkisuuteen, että demarit haluaa, että lapsilisästä tulee progressiivinen. Ja sitten Säätytalolla samana iltana toimittaja kysyi multa, ilman että mä olin ymmärtänyt, voi olla, että hän oli sanonut, mutta ilman että mä olin ymmärtänyt, että tässä on kyse mistään haastattelusta, vaan hän kysyi multa, että mitä mieltä sä oot siitä. Ja munhan olisi pitänyt vastata siihen, että ei me mistään tällaisesta olla missään hallitusohjelmassa sovittu, ei me tällaisia ruveta toteuttaa. Tai että voihan sitä nyt sanoa ihan mitä haluaa, mutta ei tämä ole millään agendalla tai että näin, koska se ei ollut millään agendalla. Sen sijaan mä lähdin siinä niin kuin ääneen pohdiskelemaan sitä asiaa niin kuin asiana. Että olisiko se hyvä vai huono asia. Ja sitten mä päädyin tässä mun ääneen pohdiskelussani siihen, että pitää selvittää, että mitä se niin kuin tarkoittaisi. Että pitää laskea, että mitä se nyt tarkoittaisi. Ja sitten mä muistan, mitä mä siihen sitten sanoin. Mä sanoin jotain, että olikohan se Rinne sanonut jotain, että pienitulosten pitäisi saada enemmän tai jotain näin. Niin sitten, että niin, olikohan se sanonut jotenkin, että alle 1 500 € tienaavien pitäisi saada enemmän tai jotain tällaista. Niin sitten mä lähdin sanoa siihen, että pitää selvittää, että paljon niitä niin kuin on. Niin.
Ja tämän lopputulos oli se, että mä päädyin aivan jumalattomaan niin kuin mediamylläkkään siitä, että mä en tiedä, kuinka moni tienaa alle 1500 €. No siitähän ei siinä ollut lainkaan kyse, ei niin kuin millään tavalla, vaan siinä oli kyse siitä, että mä jäin pohdiskelemaan sitä, että mitä se tarkoittaisi, jos me muutettaisiin niin kuin lapsilisä progressiiviseksi. No munhan olisi pitänyt siihen niin kuin absoluuttisesti sanoa, että ei ole millään agendalla, ei ole mikään keskustelun aihe, ei lähetä tällaiseen keskusteluun. Joo. Niin totta kai se tuntui ihan kauhealta. Sehän tuntui ihan niin kuin... Jos miettii tota vaikka yksittäisen, minkälaisen jäljen toi on jättänyt suhun? Jo tosi ison jäljen. Okay. Tosi niin kuin ison, mä oon oppinut siitä ihan hirveästi, joten mä uskon, tai nyt jo, mä meinasin sanoa, että tulevaisuudessa, mutta mä huomaan, että nyt jo mä voin sanoa, että tämä on ollut asia, joka on antanut mulle elämässä niin kuin paljon. Varmaan vielä vuosi tai 2 sitten mä en olisi voinut sanoa niin, koska se oli vielä niin kuin jotenkin liian, niin kuin mä koin olevani niin kuin liian väärin ymmärretty tai jotain. Mutta se on opettanut mulle tosi paljon viestinnästä. Ja ennen kaikkea tästä maailmasta, jossa sekunnissa asiat vääntyy johonkin muotoon ja irtoaa täysin niin kuin asiakontekstistaan ilman, että sä enää tunnistat sitä millään tavalla. Ja mun lähipiiri tietää, että aina kun on joku ihminen, joka joutuu johonkin mediaryöpytykseen, niin mä lähtökohtaisesti tunnen suurta empatiaa ja sympatiaa näitä ihmisiä kohtaan. Ja hyvin usein, tietysti kun mä oon saanut itse toimia politiikassa mukana, niin tunnen tietysti aika paljon näitä ihmisiä, niin hyvin usein mä sitten lähetän heille viestejä ja vaihdetaan sitten ajatuksia ja muuta sellaista. Että kyllä se on jättänyt muhun jäljen, mutta ei se ole kyllä jättänyt pelkästään negatiivista jälkeä, vaan se on antanut mulle tosi paljon oppia ja ymmärrystä maailmasta ja tosi paljon sellaista myötätuntoa ihmisiä kohtaan ja mä uskon, että se auttaa myös mua mun nykyisessä niin kuin työssä. Joo. Mä ymmärrän sen viestinnän merkityksen ja mä ymmärrän myös sen, että joka päivä ei voi onnistua ja että meillä pitää olla keinot varautua siihen. Mutta tämä oli ehkä eka kerta, kun mä pystyin niinku analysoimaan tätä. Mutta mietit tätä, että jotenkin tavallaan sitä armollista puolta tästä, että kuinka inhimillisen, tietysti tämmöiset inhimilliset prosessit, kuin pitkiä on. Tuostakin on, siis kuinka kauan tuosta on? Tästä on 10 vuotta aikaa. Niin, 10 vuotta, kyllä, sanoit vuosi pari sitten. Niin kuin. Kyllä, mä alan pääsee sen asian päälle, kyllä. Ja sitten mä opin Vantaan entiseltä kaupunginjohtaja Kari Nenoselta, joka oli mun kanssa samaan aikaan Kevassa. Ja Kari opetti mulle, terveisiä Karille, jos kuuntelet, niin Kari opetti mulle tällaisen työhaastattelukysymyksen. Ja mä kysyn tämän aina työhaastattelussa. Okay. Sen jälkeen mä oon kysynyt tämän aina työhaastattelussa. Kari opetti mulle tällaisen, että kaikilta työhaastattelussa kysytään, että missä sä oot epäonnistunut ja mitä sä oot siitä oppinut. Ja. Tämä oma epäonnistuminen, joita on totta kai paljon muitakin kuin tämä, niin tämä on opettanut mut ymmärtämään, että ihmisen kasvu tapahtuu oikeasti niiden niin kuin epäonnistumisten ja mokien kautta. Mutta ei pelkästään sen kautta, vaan se niin kuin ihmisen oma analyysi ja kyky kasvaa siitä on niitä itse asiassa, joka rakentaa sen niin kuin tulevaisuuden polun. Ja jos mä kohtaan työhaastatteluissa ihmisiä, jotka on 50-vuotiaita tai yli ja tehnyt merkittävää johtajan työtä, ja niiden on hyvin vaikea keksiä mitään, missä ne olisi epäonnistunut, niin mulla kyllä hälytyskellot niin kuin soi. Et mä en tiedä, että meillä olisi niin täydellisiä ihmisiä, jotka ei olisi koskaan epäonnistunut missään. Mutta nämä kysymykset on vienyt mut tosi mielenkiintoisiin matkoihin ihmisiin. Ihmiset puhuu, silloin sä näet kyllä, kun ihminen on niin kuin käynyt läpi sen oman polkunsa. Mä oon kuullut siis ihan huikeita tarinoita konkursseista, miten niistä on opittu, mitä asioita olisi pitänyt tehdä aikaisemmin tai myöhemmin ja näin. Virheitä ihmisten johtamiseen liittyen, tosi isoja asioita. Mutta ikävä kyllä mä oon myös nähnyt niitä ihmisiä, jotka on pystynyt niin kuin mainitsemaan isoimmaksi epäonnistumisekseen jonkun niin kuin yhden huonon rekrytoinnin kerran. Niin se ehkä kertoo mulle sit siitä, että ehkä se
analyysikyky ei ole vielä ehkä ihan sillä tasolla. Joo. Hyvä sanotusta jotenkin tuosta, että se kyky kohdata itsensä rehellisesti, kuin tärkeää, että se on, usein sanotetaan niin, että esimerkiksi johtamisen kehittäminen lähtee itsetuntemuksen syventämisestä ja se liittyy tohon. Ja tuo on hyvä niin kuin huomioitu, että siihen usein liittyy jonkunnäköinen vaikeus, koska ne on ne, missä on vaikea kohdata itseään. No nehän on niitä, missä sä tuut sen sun avohaavan kanssa, eks vaan? Niin. Sehän on se paikka, missä sä tuut ja sanot, että kato, mulla on tässä kyljessä tää avohaava, tiedäksä. Harva ihminen sit kuitenkaan haluaa mennä se oma avohaava edellä, vaan me ollaan hirveän helposti silleen, että kato, mä oon tosi täydellinen ja mulla on tää niin kuin hyvä julkisivu tässä. Ja erityisesti ne on niitä rekrytointitilanteita tai niitä, missä tietysti ihmiset haluaa niitä omia parhaita puolia niin kuin tuoda esiin. Mutta kun me ei haluta palkata kiiltokuvia, kun sellaisia ihmisiä ei ole olemassa, vaan me halutaan oikeasti palkata ihmisiä, jotka on resilienttejä. Ja harvempi synnytyssairaalassa on kauhean resilientti. Että kyllä se siitä elämästä tulee. niin tavallaan se ihmisen kyky kestää muutosta, muuttuvaa maailmaa, muuttuvia tilanteita, vaikeita johtamistilanteita, niin jos ei ole itsellä mitään kokemusta siitä, että on epäonnistunut tai pystynyt rakentamaan itseänsä tai katsoa itseensä peiliin silloin, kun en ole onnistunut, että mitä mä nyt sitten teen, niin voi olla aika vaikea johtaa ihmisiä. Niinpä. Ja jotenkin toi just, että kun ne liittyy usein siihen identiteettiin, että tavallaan pitää kohdata se oma identiteettinsä, että okei, kuka mä oon, kuka mä ajattelen olevan, niin mitä tämä tilanne näyttää kertovan siitä, että kuka mä oon. Ja sitten siellä rupeaa aika syvällisiä kysymyksiä, että onko mä pätevä, onko mä hyvä ihminen, onko mä rakkauden arvoinen. Voidaanko mut hyväksyä tähän, eikö vaan? Joo, kyllä. Mikä on auttanut sua sitten noissa, jos miettii, kun noi on kuitenkin ihan omaa sfääriä tommoset, että sitten on hirveäs julkisuus myrskyssä. Niin mikä on sua niissä hetkissä auttanut tavallaan niin säilyttää sitä yhteyttä itseesi ja ehkä vaikka lähimmäisiin? No onhan ne niin kuin tosi vaikeita. Ihana hiljaisuus. Mä oikein mietin sitä. Mieti rauhassa. Niin. Ei varmaan ole helppo kysymys. Ei se ole helppo kysymys. Mun niin kuin päällimmäisenä mulle tulee niin kuin mieleen se niin kuin tunne siitä, miten mä oon saanut kokea niin kuin mun lähimpien ihmisten niin kuin hyväksyntää ja rakkautta. Myös niinä niin kuin vaikeina hetkinä. Ja se on totta kai ihan massiivisen tärkeä asia. Mutta mä valehtelisin, jos mä väittäisin, että se on niin kuin yksin se asia. Että kyllä sitä niin kuin vaikeissa hetkissä on ollut pakko katsoa myös niin kuin itseään ja ikään kuin uskoa siihen omaan arvopohjaan. Ja mä uskon, että se on vahvistanut entisestään sitä mun niin kuin lääkäri-identiteettiä. Okay. Tässä voi ihminen ajatella, että miten nämä liittyy toisiinsa, mutta mä oon tosi arvopohjainen johtaja mulle se työn merkityksellisyys ja sen mun ajankäytön niin kuin merkityksellisyys on todella tärkeitä asioita. Niin ne on ollut sitten ne vaikeat hetket, jolloin on vaikka ollut julkisuudessa riepoteltavana tai on mulla töissäkin ollut paljon tosi vaikeita tilanteita. Niin ne on ollut niitä hetkiä, jolloin mua on sitten se varmasti kotoa saatu niin kuin hyvä itsetunto sit kuitenkin niin kuin kannatellut, että kun on mennyt sen peilin eteen ja ajatellut, että miksi mä teen niin kuin tätä työtä ja että onko mun niin kuin oma arvopohja kunnossa, niin on pystynyt niin kuin myös katsoa itteensä peilistä. Mutta ei se kyllä ihan helppoa ollut ja rehellisyyden nimissä on myös sanottava se, että mä en ole niinku suoraan hakenut mitään niinku ammattiapua tavallaan tähän, mutta mä oon oman johtamisen tukena käyttänyt ihan ammattilaistasolla
apua sen niin kuin oman johtamisen kehittämisessä, niin kyllä näitä on niin kuin paljon siinä käsitelty, koska näähän on myös niitä, mitä siihen omaan johtamiseen niin kuin projisoi. Että jos mun omalta organisaatiolta, jota mä oon nyt saanut johtaa 5 vuotta, ihan kohta tulee 5 vuotta, niin jos niiltä ihmisiltä menisit nyt kysymään, niin varmasti oli niin, että se mun oma negatiivisen niin kuin julkisuuden kokemus, niin sanotti tosi paljon sitä meidän yhteistä alkutaivalta. Että mä olin niin kuin tosi tarkka niissä tietyissä niin kuin julkisuusherkissä asioissa. Joo. Nyt mä oon varmasti pystynyt tulemaan sieltä niin kuin poispäin, että on varmaan saanut itseä kasvatettua, mutta terveisiä vaan meidän viestinnän ja markkinoinnin tiimille, että varmaan niillä on ollut pikkusen kovia aikoja. Joo, hyvä sanotus. Toi on tietysti yksi kiehtova ilmiö tai semmoinen taitekohta tämä, että kun on paljon mietitty tätä identiteettiä ja mihin se kytkeytyy ja miten se muovautuu ja miten se kehittyy siinä johtamisuralla, niin se on ollut ymmärtääkseni niin kuin iso kohta se, että siirtyminen sit politiikasta organisaatiojohtamiseen. Mulla on ollut niin kuin 2 sellaista isoa käännekohtaa mun niin kuin uralla. Yksi on ollut se siirtyminen politiikasta niin kuin pois, mutta sehän tapahtui vasta niin kuin myöhemmin. Et ensimmäinen oli se siirtyminen siitä kliinisestä lääkärin työstä niin kuin pois. Okay. Ja nämä on niin kuin 2 sellaista aika niin kuin isoa kohtaa. Ja se niin kuin politiikan niin kuin jättäminen, ja se tapahtui niin kuin 2016, silloin kun mä menin Terveystaloon liiketoimintajohtajaksi. Oli selvää, että ne ei niin kuin voi olla ne roolit niin kuin päällekkäin. Mä johdin Terveystalossa julkisen sektorin liiketoimintaa, jossa me sitten myytiin paljon palveluita julkiselle sektorille, ja mulle oli niin kuin itsestään selvää, että se tarkoittaa sitä, että mulla ei ole mitään poliittista roolia enää sitten sen jälkeen. Mä en ole missään valtuustossa enkä missään muuallakaan, enkä ole päättämässä mistä asioista. Se ei ollut itse asiassa niin kauhean vaikeaa. Okay. Se lääkärin työn jättäminen oli paljon vaikeampaa. Miten sä ymmärrät, että miksi näin? Mä ajattelen, että siitä syystä, mitä mä sanoin silloin aikaisemmin, että politiikka oli muuttunut, eli sen niin kuin, tavallaan se semmoinen niin kuin haluan tehdä otsikoita maailma, niin se oli alkanut nyppiä mua aika paljon. Se oli mulle aika vaikeeta. Mä en ehkä kokenut olevani oikein siinä kotona. Ja sitten tietysti tässä mulla oli tällaista niin kuin negatiivisen julkisuuden niin kuin tuomaa niin kuin haastetta, joka johti sit siihen, että mä olin sit enemmän ja vähemmän varpaillaan koko ajan. No et sä voi oikein tehdä sitä politiikkaa, jos sä oot koko ajan ihan varpailla, että sä et voi oikein sanoa mitään. Poliitikko, joka ei sano mitään, niin se ei ole kauhean, niin kuin, kauhean hyvä. Tai voisi olla hyvä, mutta ehkä äänestäjän näkökulmasta sit kauhean hyvä, jos äänestäjä hakee koko ajan sitä, että no mitä se on nyt tänään sanonut tai onko se täällä niin kuin otsikoissa ja näin. Mä halusin niin kuin sit välttää niitä otsikoita tavallaan, että se teki siihen niin kuin sellaisen varautumisen, joka ei sitten ollut kauhean hyvä asia. Ja sitten mä jotenkin kyllä koen, että, joka on musta ihanaa, niin mä koen jotenkin, että Suomessa on mahdollista olla mukana siinä yhteiskunnallisessa keskustelussa, vaikka ei olisi ikään kuin vaaleilla valittu poliitikko tai mitään muutakaan. Et Suomi on musta yhteiskunta, jossa meillä on niin kuin moniääninen keskustelukulttuuri ja Suomessa myös yritykset ja organisaatiot pääsee niin kuin ääneen siinä, että miten suomalaista yhteiskuntaa kehitetään. Ja se on musta massiivinen rikkaus. Mä ajattelen, että suomalainen yhteiskunta, meidän niin kuin avoimuus ja se, että totta kai siitä on meille paljon hyötyä, että me ollaan aika pieni kansakunta. Täällä on niin kuin helppo päästä keskustelemaan asioista ja täällä ihmiset tuntee toisensa ja on sellaista niin kuin luottamusta yli organisaatiorajojen. Mä pidän sitä tosi motivoivana. Musta se on ihanaa. Sitten tietysti politiikka ei voi lähteä pois. Se on tapa elää ja ajatella. Mun parhaat ystävät on politiikasta. Mä oon pienestä asti kasvanut siellä. Ne on tosi pitkäaikaisia ystävyyksiä. Ja niistähän ei pääse irti, vaikka ihmiset lähtisivät ja menisivät eri suuntiin. Että se yhteiskunnallinen keskustelu on koko ajan siellä. Ja niin kuin mä sanoin tuossa alussa, niin mun puoliso tekee töitä julkisella sektorilla ja yhteiskunta-asioiden parissa, joten tietysti myös kotona niitä seurataan niin kuin aika paljon. Ja nyt vielä politiikasta keskustellaan aika paljon näiden teinien kanssa, että se on joka paikassa.
Sitten multa tosi usein kysytään, että lähdetkö vielä vaaleihin ehdolle ja siihen mä oon sanonut, että en mä nyt lähde, mutta en mä tiedä. Ehkä mä joskus. Never say never. Never niin. say never. Joo, mutta jos mä kuulen oikein, niin toi, kun sä sanoit, että se siirtymä lääkäristä politiikkaa oli niin kuin isompi ja vaikeampi, niin tässä oli tavallaan työntövoimia politiikasta ehkä, ja sitten oli ehkä vetovoimaa siihen, että okei, takas lähemmäs vielä sitä, sosiaali- ja terveysministeri nyt on aika lääkärin mutta lähemmäs sitä niin kuin lääkärin työtä, eikö vaan? Lähemmäs sitä sosiaali- ja terveydenhuollon organisaatioita, siitä lähemmäs sitä kliinistä työtä, vaikka sen parissa mä en toki sitten sitä omaa johtamistyötä. Että tämä on tämmöinen vähän niin kuin ympyrä, jossa nämä vähän niin kuin nämä kaikki roolit sitten kuitenkin niin kuin liittyy toisiinsa. Joo, kyllä se aika pitkälti noin on. No mitä sitten oli semmoisia, mitä sä halusit tuoda mukana politiikasta sinne ensin terveystalon liiketoimintajohtajaksi ja sitten myöhemmin toimitusjohtajaksi Validialla, niin mitä sä halusit tuoda mukana ja sitten tavallaan mitä piti jättää taakse? Oi, mitä piti jättää taakse? Varmaan massiivinen määrä asioita, enkä mä kaikkea vielä onnistunut jättää taakse. No, niin kuin sanottu, niin isoimman työn mä oon joutunut tekemään sen niin kuin negatiivisen julkisuuspelon kanssa. Eli oikeastaan vasta ihan viime aikoina on tavallaan niin kuin pystynyt alkaa käymään sitä julkista keskustelua erilaisista asioista, että se ei ole ollut mulle enää sellainen vastenmielistä, vaan enemmänkin asia, jossa tuntuu, että haluaa olla mukana. Toisaalta ei toi välttämättä ollut haitaksi siinä työssä. Ei. No sitten tietysti politiikassa ja johtamisessahan on tosi paljon samaa. Mandaatti tehdä asioita tulee eri paikoista. Politiikassa mandaatti tulee äänestäjiltä tai puolueelta tai mistä se sitten niin kuin ikään kuin tuleekaan. Johtamisessahan mandaatti tulee omistajalta tai hallitukselta tai kuka sitä omistajan ääntä sitten käyttääkään. Molemmissahan kuitenkin pyritään vähän niin kuin samaan päämäärään, eli saamaan jotain asioita aikaiseksi. Totta kai ne asiat on aika erilaisia, eli politiikassa pyritään ehkä saamaan joku lausunto tai laki tai jotain muuta, jonka pohjalta sitten yhteiskunta voi kehittyä. Mutta tietysti sitten tässä meidän niin kuin yritysjohtamisessa niin pyritään saamaan ihan konkreettisia muutoksia, jotka ei ole pelkästään PowerPoint-tasolla tai jotakin muuta. Iso yhdistävä tekijähän on se, että tehdäksesi jonkun muutoksen, niin sun pitää saada ihmiset mukaan. Oli se sitten konkreettinen muutos tai lainsäädäntömuutos tai mikä se asia sitten koskaan onkaan. Ja se yhdistää tietysti johtamista ja politiikkaa. Eli pitää pystyä saamaan ihmiset liittymään siihen omaan tarinaan. Ja sitä mä pidän niin kuin tosi isona ja tärkeänä asiana. Sitä kommunikaatiota, oman tarinan kirkastamista, suunnan näyttämistä, niin sitähän politiikka on. Ja mä uskon, että siitä on ollut paljon hyötyä myöskin niin kuin johtajana ja johtamisessa ylipäänsä kehittymisessä. Mä ajattelen johtamista niin kuin hyvin voimakkaasti sen tarinan ja viestinnän kautta. Jotta voi olla hyvä johtaja, niin pitää saada ihmiset liittymään niin kuin sen omaan tarinaan niin kuin mukaan ja ymmärtämään se, että miksi me tehdään asioita. Ihmisethän toki voi työpaikassa tehdä asioita myös ymmärtämättä, miksi niitä tehdään, mutta se on harvoin kauhean motivoivaa, eikä se yleensä johda kauhean pitkäaikaisiin hyvin tuloksiin. Mutta että jotta me pystytään johtamaan hyvin, niin meidän pitää pystyä saamaan ihmiset liittymään siihen meidän tarinaan mukaan. Ja sitä mä oon niin kuin varmasti tuonut politiikasta niin kuin mukanani. Samoin kuin sitten, jotta voidaan saada asioita aikaiseksi, niin tarvitaan ihmisiä oikeisiin rooleihin. Sitä on alettu tekemään suomalaisessa politiikassa ja sitä alettiin tekemään suomalaisessa politiikassa silloin, kun mä olin siellä mukana. Eli roolitettiin erilaisia asioita, mietittiin, että no sä tuut ulos tämän asian kanssa ja sä teet tätä ja sitten me ikään kuin rakennetaan tämä tarina näin. Mutta sitähän yritysjohtajan arkipäivä on. Minkälaisia ihmisiä meillä on, minkälaisissa rooleissa meillä on, minkälaisia rakenteita me johdetaan. Että niissä on paljon samaa, vaikkakin tämä yritysjohtaminen tai organisaatioiden johtaminen on todella paljon konkreettisempaa. Ja tietysti niin kuin tässä niitä konkreettisia tuloksia mitataan sitten hyvin eri tavalla kuin poliittisessa johtamisessa, jossa niitä sitten arvioidaan sillä perusteella, että antaako vaikka äänestäjät sulle sitten jatkomandaatin vai ei. Joo.
Joo, eli joiltain osin on erilainen vaikutusmahdollisuus siihen, että okei, minkälaisella joukkueella tätä nyt rakennetaan vähän, riippuu nyt, että mistä puhutaan, että toki niin kuin virkamiehistöä ja muuta tilanne on eri kuin se, että sitten siellä on vaaleilla valittu. Sä sanoit tuossa, että kun niissä on niin kuin hyvä nosto tämä, että niissä on eri mandaatti. Joo, mikä sen merkitys on siinä johtamisessa? No sen merkitys on tosi iso. Mä uskon, että kaikessa johtamisessa, oli se sitten poliittista johtamista tai oli se sitten niin kuin yritysjohtamista tai organisaation johtamista, niin se mandaatti tehdä asioitahan on todella tärkeä. Ja on niin kuin hyvä ymmärtää, että mikä se mandaatti on ja mistä se tulee, koska se myös määrittää hyvin pitkälti sit niitä päämääriä, mitä me halutaan saada aikaiseksi. Mun suuri rikkaus ja sellainen jotenkin suuri ilonaihe on mun työuralla se, että mä oon saanut palvella todella erilaisia omistajia. Mä rakastan erilaisia omistajia. Mä oon saanut palvella julkista sektoria, Helsingin kaupunkia, vahvana julkisen sektorin toimijana ja organisaationa. Mä oon totta kai saanut palvella niin kuin poliittista omistajuutta puolueessa ja ministerinä. Sitten on saanut palvella pääomasijoittajaa terveystalossa. Sitten minun siellä töissä ollessani listauduttiin pörssiin, eli on saanut palvella pörssiyhtiötä ja pörssiä omistajana tai pörssiomistajia. Sitten tulin Validiaan töihin ja meillä oli silloin omistajana Invalidiliitto, joka on suuri yhteiskunnallinen omistaja. Nyt mun tässä omassa työssäni Invalidiliitto möi meidät viime keväänä ja me ollaan osa Tukholman pörssiin listattua yhtiötä. Eli ympyrä on sinänsä sulkeutunut, mä oon parannut palvelemaan pörssiomistajaa. Ja sitten tuolla hallituspuolella niin mä oon saanut palvella aivan huikean mielenkiintoista perheyritystä, eli Aho-gruppia, Lääkärikeskus Aavan ja Pikkujätin hallituksen puheenjohtajana. Ja tämä kattaus on antanut mulle niin kuin tosi mielenkiintoisen näköalan tosi erilaisiin omistajiin. Ja mä ajattelen, että johtajan työssä, ennen kaikkea toimitusjohtajan tai hallituksen puheenjohtajan työssä, yksi aivan keskeinen asia on ymmärtää, keneltä ja mistä se mandaatti tulee ja mitä se tai ne tahtoo. Joo. Ja jos sitä et pysty itsellesi kirkastaa, niin mä uskon, että on ajan kysymys, kun sä ajat niin kuin metsään. Et ymmärrys siitä, että se sun työ ei ole sun työtä. Että hallitus, jota minä puheenjohdan, ei ole minun hallitus. Tai yritys, jota minä toimitusjohdan, ei ole minun yritykseni. Silloin tietysti se on minun yritys, jos mä olisin yksin yrittäjä tai eikö vaan omistaisin sen yksin, niin sitten se totta kai olisi. Mutta kun suurin osa meistä johtajista ei ole yrittäjäomistajia tai omistajayrittäjiä, vaan me palvellaan niin kuin sitä omistajaa, niin meidän on tosi tärkeää ymmärtää, kuka sen mandaatin meille antaa ja mitä se tahtoo. Ja politiikassa sen hahmottaminen on massiivisesti vaikea, koska se on diffuusi, eikö vaan? Joo. Jotenkin tuohon liittyen, että miten toi, että on kokemusta nyt tosi erilaisista omistajista yhdistettynä siihen, että sitten jos miettii tämmöistä niin kuin omistaja-hallitusjohtoketjua, että kun sä oot ollut vähän kaikissa ketjun osissa, niin no konkreettisena vaikka tämä, että sitten nyt kun on ollut toimitusjohtajana, niin miten sä katsot hallitusta eri lailla ja omistajia eri lailla? Tavallaan mitä sä oot oppinut näistä? Tosi paljon ja vielä on opittavaa, siis massiivinen määrä on opittavaa. Mä olin aikaisemmin, en ole siis enää, mutta olin aikaisemmin yksityisen syöpäsairaala Docraten hallituksessa. Ja me käytiin Docraten silloisen toimitusjohtajan Ilpo Tolosen kanssa paljon keskusteluja tästä toimitusjohtaja-hallitus ja miten ne roolit niin kuin menee ja millä tavalla sitä katsoo hallitustyössä. Itse asiaa, kun itse on sitten toisessa paikassa toimitusjohtajana, niin mä koen, että siitä on valtava etu. On valtava etu ymmärtää, eikä pelkästään ymmärtää, vaan myös ihan konkreettisesti tuntee. Niin elää se, kokee, just niin kokee se. Kyllähän
suuri osa ihmisistä, jotka on hallituksissa, niin on jossain elämänsä vaiheessa ollut johtamassa organisaatioita. Eli suurella osalla ihmisistä on ihan konkreettinen oma kokemus siitä, että mitä se yrityksen tai organisaation johtaminen on. Mutta se, että niitä rooleja elää samaan aikaan, niin sen tuntee, koska sä elät ja sä ymmärrät. Suurin asiahan, mikä hämärtyy hallitukselta, niin on aikajänne. Hallitus tulee ja katsoo asiaa avaimen reiästä ajan hetkellä X. Joo. Me tullaan paikalle ja seuraavan kerran me tullaan paikalle kuukauden kuluttua. Siinä välillä tapahtuu erilaisia asioita, mutta ei me enää kuukauden kuluttua ihan tarkalleen hahmoteta, että minkälaiset aikajänteestä me oikeasti puhutaan. Niin. Että onko tämä nyt nopeasti vai hitaasti. Että me saatetaan tulla paikalle ja alkaa naputtaa pöytäällä silleen, että viimeksihän tästä jo puhuttiin, että miksei tämä ole jo tapahtunut. Että tämähän on jo ihan niin kuin last season, eikö vaan? Niin kun on itse niin kuin operatiivisen johtajan roolissa, niin pystyy tosi hyvin benchmarkkaamaan sitä, että kuinka kauan asiat kestää. Puhutaanko me isosta asiasta vai puhutaanko me pienestä asiasta? Puhutaanko me asiasta, joka meidän pitää faktisesti jalkauttaa vaikka tuhansien ihmisten organisaatioon, kuinka monta tasoa sen pitää käydä läpi, minkälaisesta ketjusta me puhutaan. Vai puhutaanko me jostain yksittäisestä asiasta, joka ostetaan ulkoa, ei ole tarkoituskaan jalkauttaa sitä. Se prosessi on paljon nopeampi, me puhutaan yksinkertaisemmista asioista. Niin tämä huomaan, että tämä on helposti sellainen asia, jossa se oma ymmärrys siitä ja se oma arkipäivän grippi siitä, että mistä me puhutaan, niin siitä on tosi konkreettinen hyöty. Mutta on siinä sitten paljon muutakin. Siinä on sellaisia niin kuin hyvin konkreettisia asioita. Sellaisia, että kun sä oot itse siinä aktiivityössä, niin on varsinkin samalla toimialalla tai enääkään ei ole niin kuin samalla toimialalla, mutta vähän niin kuin sisartoimialoilla. Eikö vaan, että me johdan sosiaalipalveluyritystä ja mä oon terveydenhuoltoyrityksen hallituksen puheenjohtaja, niin ei tokikaan olla niin kuin samalla toimialalla, mutta ollaan niin kuin aika lähellä kuitenkin. Niin siinä tulee ymmärrys siitä, että minkälaisia ilmiöitä on käynnissä. Ja on totta kai eri asia ymmärtää ilmiöitä sen kautta, että itse elää niitä joka päivä, versus että sä ymmärrät niitä sen kautta, että joku raportoi sulle ilmiöistä. Ei se tietenkään tarkoita, että se kuva olisi niin kuin täydellinen, mutta se auttaa edes jostain reunasta niin kuin katsomaan sitä asiaa. Et mä koen, että siitä on paljon hyötyä. Ja sitten se antaa mulle mun omaan työhön myös tosi paljon perspektiiviä, että kun laittaa sen hallitushatun päähän aina välissä, niin sitten pystyy myös siihen omaan työhön reflektoimaan, että mitäpä hallitus tästä ajattelisi. No nyt ne kattoisi tätä tälleen tai nyt ne kiinnittäisi tähän tälleen huomiota. Siitä on tosi paljon hyötyä. Ja mä jotenkin tykkään kyllä tosi paljon siitä. Siinä on totta kai sitten se riski, jota ajanpuute hyvin taklaa, että sit sun pitää ymmärtää, että ne roolit on erilaiset. Että toisessa yrityksessä sä oot hands-on operatiivisessa työssä ja toisessa yrityksessä et sitä ole. Mutta luojan kiitos mun aikataulussa ei ole enempää kuin 24 tuntia vuorokaudessa, niin ei kyllä pysty lähteä operatiivisesti sitä toista yritystä sähäämään. Joo, kyllä voi, niin kuin usein sitä sanotetaan just niin, että sit se tapa katsoa sitä toimitusjohtajaa muuttuu, kun on ollut itsekin siinä roolissa, tai toisinpäin, että sitten alkaa ymmärtää sitä hallitusta erilainen. Kyllä, ja sitten tulee se niin kuin, ehkä se semmoinen niin kuin keskustelun konkretian taso aika niin kuin hyväksi. Hahmottaa sen, että missä nämä roolirajat just näin, menee. missä nämä roolirajat menee, koska sitä pystyy peilaamaan niin kuin itseensä. Että mitä mä ajattelisin, jos toinen tyyppi olisi tossa. Sitten on myös helppo, tai mä oon kokenut sen niin, että on helppo puhua sellaisista asioista, joita ei sitten välttämättä olisi hirveän helppo jakaa sellaisen ihmisen kanssa, joka ei ole jollain tavalla niin kuin vertainen. Että on helppo puhua niistä sellaisista työelämän ilmiöistä tai johtamiseen liittyvistä usein aika vaikeista asioista, joista sitten voi tulla tunne, että hei, toi toinen tietää, mistä mä puhun. Ja silloin mä ainakin koen siitä niin kuin sen ison lisäarvon, että pystyy niin kuin sparraamaan niitä asioita yhdessä. Koska tietysti mä haluun, ja mä uskon, että kaikki hallitustyössä mukana olevat ihmiset haluaa oikeasti, että siitä omasta hallitustyöstä on niin kuin lisäarvoa sille yritykselle. Totta kai omistajille ja sille, mistä se mandaatti tulee, mutta myös sille yritykselle, koska se on se suunta, se on se yhteinen suunta, jota kuitenkin sit pitää soutaa. Että kauheata olisi olla se hallituksen puheenjohtaja, enkä mä tiedä, onko mä se. Mä oon ihan mahdollista. Josta puhutaan siellä yrityksen kahvihuoneessa, että ihan järkyttävää, toi ei tuo mitään lisäarvoa, tulee tänne vaan viisastelemaan. Se olisi hirveätä. Ja ehkä onkin. Never know. Never know. Jos sun pitäisi antaa yksi neuvo
omistajalle, yksi hallitukselle ja yksi toimitusjohtajalle, jotta se niin kuin yhteys siinä pysyisi ehjänä vaikeissakin tilanteissa. Niin mikä se neuvo voisi olla? No mä en anna kaikille eri neuvoa. Okei. Mä annan kaikille yhden ja saman neuvon. Ja se on yhteinen tilannekuva. Yes. Tästä itse asiassa tänään Aava ja Pikkujätin hallituksessa puhuttiin. Okei. Joo. Kerro lisää, mitä se tarkoittaa sulle. En kerro tietenkään niistä keskusteluista. Ei vaan siis, että mitä se yhteinen tilannekuva tarkoittaa. No se tarkoittaa siis sitä, että voidakseen rakentaa yritykselle tai organisaatiolle toimivan ja hyvän strategian, niin omistajilla, johdolla ja hallituksella pitää olla yhteinen ymmärrys siitä, ketä me ollaan, mihin me ollaan menossa, mitkä ne meidän tavoitteet on, miten tämä maailma muuttuu, missä me ollaan hyviä, missä me ollaan huonoja ja erityisesti nämä kaksi viimeistä. Nämä kuulostaa ihan sairaan yksinkertaisilta asioilta, missä me ollaan hyviä, missä me ollaan huonoja. Mä väitän, että jos sä meet kysyä suomalaisten yritysten hallituksilta tai omistajilta ja toimivalta johdolta, että kuvaile 5 lauseella, missä tämä yritys on hyvä ja missä tämä on huono, niin omistajien, hallituksen ja toimivan johdon näkemys voisi olla ihan erilainen, koska se tilannekuva ei ole niin kuin yhteinen. Ja kaikki meistä, jotka on ollut operatiivisessa johtamistyössä, niin haluaa kertoa hallitukselle ja omistajalle, että meillä menee tosi hyvin. Meillä menee tosi hyvin ja me ollaan tosi hyviä. Ja me halutaan esitellä niitä hyviä tuloksia, eikö vaan? Se on tosi luonnollista. Me kaikki halutaan kertoa meidän omasta työstä ne niin kuin positiiviset asiat ja onnistumiset ja ne meidän vahvuudet. Mutta jotta sä voit rakentaa strategian, joka oikeasti vie sut sinne uudelle tasolle, niin sunhan pitäisi pystyä rakentamaan se strategia niiden vahvuuksien päälle, mutta niin, että sä pystyt tunnistamaan ne heikkoudet ja joko eliminoimaan ne tai rakentaa vahvuudet niiden päälle. Ja jos et sä pysty rakentamaan yhteistä tilannekuvaa, joka on tosi rehellinen, niin silloin se voi olla vaikea saada aikaan semmoinen strategia, joka todellisuudessa vie sut sinne seuraavalle tasolle. Just näin. Että ehkä mä sanoisin, että mun niin kuin ajatus on siitä, että sen tilannekuvan pitää olla riittävän yhteinen. Ja tällä mä en halua sanoa sitä, että toimivan johdon tehtävä on raportoida hallitukselle niin kuin jokainen risaus, ei todellakaan ole. Tai pohtia yksittäisen henkilöresurssin kyvykkyyttä siinä, tässä tai tuossa, tai miettiä, minkä väriset seinät pitää olla. Ei todellakaan. Ne on ihan operatiivisia asioita, niitä voi hoitaa heitä. Mutta niin kuin tilannekuvan pitää olla yhteinen. Joo. Hyvä kiteytys. En mä tiedä, oliko se hyvä. On se. Kyllä se. Mutta, me ollaan samaa mieltä. No niin, mutta mä ajattelen, että se on tosi tärkeää. No, ja paljon näkee niin kuin sellaista. Mä oon saanut tehdä paljon hallitustyötä sekä poliittisella puolella että yrityspuolella ja erilaista. Niin ehkä se ongelma tulee siinä, jos hallitus on kauhean etäinen siitä johdosta. Ja. Siitä tulee musta niinku ongelma. Joo, vaikea rakentaa sitä yhteistä tilannekuvaa. Niin, se on vaikeaa, jos on hirveän... Jos se menee vaikka puheenjohtajan kautta. Joo, just niin. Jos kaikki menee puheenjohtajan kautta, ei ole luonnollista puheyhteyttä, ei tavata. Esimerkiksi aika vaikea on jakaa yhteistä tilannekuvaa, jos ei esimerkiksi johtoryhmä ja hallitus tapaa. Se on aika vaikeaa. Siitä täytyy olla jo vähän telepaattisia kykyjä tai joku, joka sanottaa sitä asiaa. Mutta niin, sitä mä ajattelen, että se vaatii niin kuin ihmisten välistä kommunikaatioa ja luottamusta. Joo, niin kuin johtaminen yleensäkin. No jos sä nyt mietit vaikka tätä nykyistä roolia toimitusjohtajana, niin minkälaisissa tilanteissa koet olevassa kaikkein eniten niin omimmillas? Tai se tavallaan niin kuin oma itsesi tai jotenkin siellä omissa vahvuuksissa kiinni. Silloin, kun mä oon niiden ihmisten kanssa. Joo, silloin. Silloin. Meillä toteutettiin just aika iso yrityskauppa, ostettiin lastensuojelupalveluita ja mä menin tapaamaan nämä meidän uudet ihmiset, meidän uusien lastensuojeluyksiköiden johtajat, jotka on tietysti mittavan uran tehneitä lastensuojeluammattilaisia ja mulla on niin paljon opittavaa heiltä. Tietenkään tunne sitä sektoria
vaikka on tehnyt sen parissa aikaisemmin töitä, niin vasta pintaraapasu ja niin kuin kaikkea. Ja mä tiedän, että kun tulee myydyksi, niin siihen liittyy tosi paljon tunteita. Eikä kaikki ole tosiaankaan positiivisia. Mm-hmm. Siihen liittyy paljon pelkoa, mitä mulle tapahtuu, mitä tässä nyt tapahtuu. Nämä asiat, mitä me ollaan aikaisemmin tehty, onko näillä nyt pyyhitty ihan niin kuin pöytää vai mitä tässä nyt niin kuin tapahtuu. Ja surua ja luopumista ja ei kaikki muutokset ole positiivisia, ei tietenkään ole. Siellä on paljon sellaisia asioita, jotka muuttuu niin, että mä en olisi halunnut, että tämä muuttuu näin. Ja sitten mä menen niiden ihmisten kanssa siihen samaan huoneeseen ja mäkin tunnen sen pelon itsessäni. Mä ajattelen, että mitäköhän ne ajattelee, mitä mä sanon niille, miten mä oon tässä tilanteessa. Vaikka mä oon tehnyt tällaisia tilanteita tosi paljon ja tosi monta kertaa, niin silti se oli tosi jännittävä tilanne. Ja mä en kirjoita mitään puheita etukäteen. Ja joskus aikaisemmin vielä tein niin, että mä vähän hahmottelin ranskalaisia viivoilla, mutta nykyään mä en oikeastaan edes tee sitä. Totta kai mä mietin, että mitkä on ne viestit, mitä mä haluan sanoa. Ja mä halusin sanoa näille ihmisille, että mä oon tosi iloinen, että ne on tullut. Ne on supertervetulleita ja että me voidaan yhdessä oikeasti tehdä isoja asioita ja että niitä on tosi paljon odotettu niin kuin validia ja me ollaan tosi iloisia ja onnellisia siitä, että me päästään niin kuin heidän kauttansa kasvamaan niin kuin uudelle niin kuin liiketoiminta-alueelle ja että he tuo meille sen osaamisen siihen. Ja sitten mä huomasin, että oli vähän sellainen varautunut tunnelma. Ja sitten joku kysyi jotain. Sitten mä vastasin siihen, ja mä en muista, mikä se oli se kysymys. Ja sitten yksi niistä sanoi, että ainakin se vaikutat olevasta tosi innostunut. Okay. Ja siinä mä ajattelin, että mä oon ehkä onnistunut niin kuin välittää jotakin niin kuin siinä tilanteessa. Ja siinä ei ollut mitään päälle liimattua. Siinä ei ollut niin kuin kerrassaan, ei yhtään hetkeä, ei mitään sellaista, missä mä olisin niin kuin ajatellut, että mun pitää välittää tässä itsestäni innostus. Vaan kyllä ne mun johtamistilanteet sitten, jos mä koen onnistuvani, niin ne tulee vähän yllättäen ehkä puskasta, mutta niihin liittyy hirveän vahvasti niin kuin ihmisten välinen vuorovaikutus ja kohtaaminen. Ja usein ne on uusien ihmisten niin kuin kohtaamista ja sitä, että saa aloittaa jonkun uuden tarinan uusien ihmisten kanssa. Joo. Jotenkin mä kuulen tuossa myös sitä semmoista, että on niin kuin tila ja mahdollisuus olla vapautuneesti oma itsesi. Joo, kyllä, mutta se on mulle hirveän tärkeää. Mutta totta kai, jos mä katson vuosia taaksepäin, niin onhan tässä niin kuin, sehän on fine line, milloin nuoresta johtajasta tulee vanha johtaja, eikö vaan? Ja nyt me tiedetään, että me ollaan jo sen fine linein niin kuin toisella puolella. Et silloin, kun on nuori johtaja, niin sitä on paljon epävarmempi itsestänsä. On nähnyt paljon vähemmän niitä tilanteita. On ollut niissä uusissa tilanteissa paljon vähemmän. Niin totta kai se epävarmuus niin kuin välittyy. Sitten kun on vanha johtaja tai keski-ikäinen johtaja, niin sitten on nähnyt jo niitä tilanteita paljon. Ja on helpompi olla oma itsensä, koska voi luottaa siihen, että ne omat jalat kantaa. Ja sitten tietysti sosiaali- ja terveydenhuollon sektorilla, niin kyllä mulle se koulutus ja ammatti antaa sen kaikupohjan siihen, että kyllä mulla aika paljon on ymmärrystä siitä, että mitä siellä arjessa tapahtuu. Niin mun on aika helppo mennä niihin tilanteisiin. Mutta kyllä mulle sitten antaa tosi paljon. Ihan niin kuin, varmaan se on mulle sitä lääkärin työn korviketta, mutta mulle antaa tosi paljon myös ne asiakaskohtaamiset. Me oltiin just eilen mun oman johtoryhmän kanssa meidän Pasilan päivätoiminnassa, joka on itse asiassa paikka, johon mä aika usein vie vieraita sen takia, että se on keskellä kaupunkia, sinne on aika helppo mennä ja siellä on hyvä tunnelma ja muutenkin näin. Niin sitten siellä, kun mä oon käynyt monta kertaa vierailijoiden kanssa, niin mä alan tuntea ne asiakkaat, jotka siellä on. Niin kyllähän ne on mulle sellaisia kivoja hetkiä, että mitä kuuluu ja onpa kiva nähdä ja onko täällä kaikki palvelut toiminut hyvin. Ja tavallaan ne on mulle niitä kohtaamisia, joita mä oon sitten kuitenkin jäänyt siitä mun kliinisestä lääkärin työstä niin kuin kaipaamaan niitä yksittäisten ihmisten elämään liittyviä kohtaamisia. Joo. Vielä siitä, että mikä tulee ekana mieleen, jos mä kysyn, että no mikä on niin kuin edelleen vaikeaa johtamisessa siitä huolimatta, että sulla on tosi laaja ja syvä kokemus siitä. Ihmisille pettymyksen tuottaminen. Okei. Ja se on yksi keskeisimmistä asioista johtajan työssä. Niinpä. Se on edelleen kaikkein vaikeaa. Joo. Mutta se on tosi tärkeää tunnistaa. On. Koska mä väitän, että pitää olla aika kummallinen ihminen, jonka mielestä se ei olisi vaikeaa. Mutta se tapa, millä me reagoidaan niihin tilanteisiin, niin jos et sä tunnista niitä tilanteita, ja jos et sä tunnusta itsellesi, että tämä on mulle vaikeaa,
sä vältät niitä. Just näin. Ja sit sä et voi kyllä olla kovin hyvä johtaja, koska sit sä jätät sinne organisaatioon ratkaisemattomia asioita. Ja sä et tee niitä vaikeita päätöksiä, että sä pääse niissä asioissa eteenpäin, eikö vaan? Mutta sen tunnustaminen ja tunnistaminen, että tämä on vaikea asia ja nyt mä silti teen sen. Se voi olla ihmisen työsuhteen päättäminen, se voi olla ihmisen roolin muuttaminen, se voi olla jonkun asian rajaaminen, että hei sä haluut tehdä nyt tätä, mutta me ei tehdä sitä asiaa. Tai että sä haluut tehdä tämän asian nyt näin, mutta me tehdään tämä toisella tavalla. Se on niin kuin sen pahan mielen sietämistä. Ja myös johtajan tehtävä on ottaa se vastuu siitä. Se ei ole kenenkään muu vastuulla, se on sun vastuulla. Ja hyvä johtaja kantaa epäonnistumiset itse ja antaa onnistumiset niille muille ihmisille. Ja sitten sen niin kuin hyvän johtajan pitää saada se voima itseensä muualta kuin siitä itseonnistumisten kantamisesta, koska se voima pitää antaa niille muille ihmisille. Mistä sä saat sen voiman? Mä saan sen muista ihmisistä. Mä saan sen mun perheestä, mun puolisosta. Hän on mulle suuri tuki ja turva. Me puhutaan tosi paljon sekä työstä että maailmasta ja yhteiskunnasta. Mutta sitten mulla on monta, mutta tietysti hyvin valikoitunut joukko todella hyvää ystävää, jolla on vastaavanlainen johtajatyö itse asiassa. Mulla on 2 hyvin läheistä ja hyvää ystävää, jotka on molemmat johtajia ja entisiä poliitikkoja, joiden kanssa mä jaan paljon sitten niin kuin isossa kuvassa asioita. Mutta kyllä mä sitten sanon näin, että myös sen oman johtajuuden tukeminen sen ulkopuolisen ammattilaisen avulla on mulle tärkeää. Mä teen sitä ehkä kerran kuussa. Se ei ole mikään sellainen niin kuin systemaattinen työ, se on enemmänkin semmoinen tavataan ja vähän sparrataan ja käydään erilaisia asioita läpi, mutta se on mulle todella tärkeää. Mutta sitten mega iso klisee, että buukkaamalla kalenteriin joka päivä aikaa jollekin liikunnalle tai edes ulkoilulle koiran kanssa, niin jos se jää välistä, niin kyllä viikon päälle alkaa näkee, että nyt ei kyllä enää, nyt on niin kuin mittari niin punaisella, että ei enää pysty. Ja jos mä väsyn ja uuvun, niin mun tiimi on väsynyt ja uupunut jo kauan aikaa sitten. Hyvin sanottu. On kyllä jotenkin jälleen kerran ollut tosi antoisa olla sun ajattelun äärellä, Laura. Ihan mahtavaa, kun tulit meille vieraksi. Kiitos, olipa mahtavaa tulla ja toivottavasti olen puhunut edes jotain viisasta. No aika paljonkin. Kiitos Hyvä. Siitä kaikesta. Kiitos.